No niin, morjesta. Taisi ruveta vähän poltinpuita kokeilee. Kuinka se lähtee luonnoomaan tälle keväälle. Ei mitään, katsotaan.
ensimmäinen häkki tää. Ei kauhean nopeeta, mutta vähän päivässä paljon viikossa. Sillä periaatteella. Perkele tonne allekin tuo piikit. No eikä helvetti. Joo. Niin hienosti paistoi aamulla. Taka siis puolen päivän jälkeen paistoi aurinko, kun heräili, kun oli yövuorossa. Hienosti aurinko, mutta nyt tuo kyllä meni pilvi. Siinä mitään. Homma nyt välttämättä aurinkoa tarvitsee. Nyt lähti luonnoomaan. Kyllä pikkuili vähän terotti tuo terää tossa. Terää tossa vähän aika sitten. Mitäs mieltä väki on kovametalliterästä sirkkeliin? Onko se hintansa väärti vai mieluummin pelliterä kumpi? Varmaan montaa koulukuntaa on joku on semmoista kammatiksensa tekee. Varmasti tietävät kyllä, että mikä on niinku oikeesti hyvä. Joo. Mutta eipä siinä miten, niin me jatketaan tässä turaamista ja tehdään uutta pätkää sitten taas, kun saadaan tässä hommia etenemään. Ei mitään. Paskaa kanavaa vähän tilaukseen, niin saadaan uutta nousua kanavalle. Mutta eipä siinä mitään, niin me jatketaan ja tehdään lisää videoita teille katsottavaksi. Se on morjesta!